No niin, hienoa, webinaarin ovet ovat avautuneet ja toivotamme teidät tervetulleeksi Säästöpankkiryhmän Pidä varasi, näin suojaudut verkkohuijaukselta webinaariin. Teitä ilmoittautuneita oli erittäin paljon, mikä on hieno huomata. Se osoittaa, että aihe on tärkeä ja vähintäänkin se kiinnostaa teitä tosi paljon. Hyvä näin. Kiitos teille, jotka pääsitte nyt mukaan linjoille tähän live-webinaariin. Me saatiin teiltä ennakkoon todella paljon kysymyksiä tähän teemaan liittyen. Kiitos niistä. Me ollaan pyritty ottaa näitä kysymyksiä huomioon näissä webinaaria valmistellessamme. Meille säästöpankkiryhmässä pankkiasioinnin turvallisuus on erittäin tärkeää ja siksi me halutaan puhua näistä asioista teille. Meillä tässä webinaarissa asioita tulee minun lisäkseni käymään läpi kollegani Mikko. Moi ja tervetuloa tähän webinaariin minunkin puolestaan. Mä oon tosiaan Mikko Liljavirta ja toimin riskienhallinnan asiantuntijana Säästöpankkikeskuksessa. Ja työnkuva kuuluu näiden erilaisten väärinkäytösten kanssa työskentely, niiden estäminen ja selvittäminen myöskin. Kiitos Mikko. Ja minun nimeni on Mika Käyhkö ja minä työskentelen niin ikään Säästöpankkiryhmässä digiturvallisuuden parissa. Tänään meillä webinaarissa on tarkoitus käydä läpi seuraavia aiheita. Me käydään läpi vähän mittakaavassa, minkä näköisiä verkkohuijauksia Suomessa tällä hetkellä on meneillään. Me käydään vähän läpi, minkä näköistä roolia tekoäly nyt tai ehkä enemmänkin tulevaisuudessa näyttelee. Käydään läpi, minkälaisia huijauksia tällä hetkellä on liikkeellä. Hyvin konkreettisia esimerkkejä. Keskustellaan myös siitä, että mitä keinoja on suojautua huijauksilta ja miten toimitaan, jos joudutaan tämmöisen huijauksen uhriksi. Niin kuin sanoin, me ollaan saatu teiltä paljon hyviä kysymyksiä, niin käydään niitä loppuvaiheessa sitten läpi. Muutamia käytännön asioita sinne linjoille. Teiltä kaikilta on kamerat pois päältä ja samoin mikrofonit on pois päältä, eli me ei nähdä eikä kuulla teitä. Te voitte esittää kysymyksiä tähän teemaan liittyen questions-osiossa siellä linjojen päässä. Ne näkyvät vain sinulle ja meille, mutta muut linjoilla olevat eivät näe niitä teidän kysymyksiä. Tämä webinaari tallennetaan ja se on lähetetään sitten jälkikäteen kaikille nähtäväksi. Webinaarin päätteeksi saat palautekyselyn ja me tietysti toivottaisiin, että annatte palautetta, jotta me voidaan kehittää sitten tätä meidän webinaaritoimintoa. Meillä on pyrkimys lähestyä näitä asioita kohtuullisen kansanomaisesti ja lähdetään pikkuhiljaa liikkeelle ja toivotaan, että pysytte kärryillä. Teknologian ja digitalisaation kehittymisen myötä myös rikollisuus on siirtynyt verkkoon. Rikollisten kiinnostus rahaan säilyy, mutta tekotavat muuttuvat. Suomessa varmasti kaikki meistä on jollain tavalla saanut jonkunnäköisiä huijausviestejä, tekstiviestihuijausviestejä, sähköpostihuijausviestejä, puheluhuijauksia tai vaikkapa sosiaalisen median kautta tapahtuvia huijauksia. Osa meistä ymmärtää, missä niissä huijauksissa on kysymys ja osaa varoa, mutta kaikki meistä ei välttämättä ymmärrä. Tässä on muutamia tapauksia, käyn näiden tapausten myötä läpi ihan todellista maailmassa olevia esimerkkejä. Ja tässä esimerkissä henkilö oli luovuttanut poliisiksi esittäytyneelle huijarille pankkitunnuksensa. Ja mikä harmillisempaa, niin puoliso oli langennut tähän samaan juoneen. Lopputuloksena oli sitten, että pariskunta menetti merkittävän summan varojaan tileiltä. Tässä tapauksessa nostona voisi olla, että huijauksessa menetetään merkittäviä summia varoja. Eli mistään pienistä summista ei välttämättä ole kysymys.
Tässä tapauksessa itseään epäilijäksikin tituleeraava henkilö joutuu huijauksen uhriksi. Tässä tapauksessa oli muistaakseni kysymys ukrainalaisen sotilaan auttamiseen liittyvistä huijauksista. Tämän tapauksen nostona olkoon vaikka se, että kuka tahansa meistä voi joutua huijauksen uhriksi. Tässä ehkä myös oppina se, että kannattaa toimia todellakin nopeasti, jos hivenenkin epäilee joutuvansa huijauksen kohteeksi. Tästä tapauksesta voisi mainita, että tämä henkilö on omakohtaisesti tullut tällä esimerkillään ulos ja toivottavasti monet muut, jotka on joutunut vastaavien huijauksen kohteeksi, niin ovat sitten tämän esimerkin valossa niin estyneet näiltä lankeamasta tähän huijaukseen. Tässä tapauksessa on ollut läheltä piti tilanne. Onneksi tässä tapauksessa vaimo oli puuttunut peliin ja pelastanut nytten tilanteen. Tässä tapauksessa voisi nostona olla vaikka se, että meidän kaikkien on hyvä keskustella läheisten kanssa näistä riskeistä ja uhkista. Osalle meistä nämä asiat on tutumpia kuin toisille. Ja kaikille ei jotkut hälytyskellot soi, vaikka merkkejä olisi ilmassa. Eli keskustelkaa näistä asioista läheistenne kanssa yhdessä. Ja hyvä luontava tapa on hyödyntää vaikka mediassa aika ajoin esille tulleita uutisartikkeleita. Ne on hyviä esimerkkejä. Ne kannattaa ottaa niistä tämmöinen valistuksellinen ja varoittava hyöty irti. Mennään sitten vähän katsomaan pankkien tietoon tulleista huijausten määristä. Meillä on tässä Finanssiala ry:n kokoamia tuoreita lukuja suomalaisiin kohdistuneista huijausten määristä. Viime vuosi oli huijareille erittäin aktiivinen vuosi. Yhteensä suomalaiset menettivät verkkorikollisille 44,2 miljoonaa euroa. Toki jos pankit eivät olisi tehneet yhtään mitään, niin nämä menetykset olisivat voineet olla vielä huomattavampia. Menetykset olisivat voineet olla lähemmäksi 77 miljoonaa. Eli pankit pysäyttivät tai estivät tai palauttivat näitä väärinkäytöksellä tehtyjä maksuja noin 33 miljoonan euron edestä. Eniten rahoja on menetetty tämmöisissä huijaussijoituksissa. Ja myöhemmin Mikko sit omassa osuudessaan tulee esittelemään vähän näitä kaikkia huijaustapauksia ja konkreettisin hyvin esimerkkejä. No, tekoäly on noussut viime aikoina otsikoihin niin hyvässä kuin pahassa. Ja jos nyt huonoista puolista lähdetään liikkeelle, niin tekoäly valitettavasti mahdollistaa entistä uskottavampia huijauksien toteuttamisia. Niitä on tulevaisuudessa entistä vaikeampi erottaa aidosta toiminnasta. Esimerkiksi tekoälyn kielimallit mahdollistaa hyvin aitoja lauserakenteita ja suomen kieli on virheetöntä ja sujuvaa. Jos me ollaan joskus totuttu siihen, että huijausviesteissä on vähän kapulakieltä, niin eksoottinen suomen kieli ei enää suojaa meitä sitten rikollisten toimilta. Julkisuudessa on myös puhuttu paljon semmoista asioista kuin deepfake-nimitys. Sitä käytetään nimityksenä, kun tekoälyä on käytetty hyväksi silloin, kun luodaan väärennettyjä videoita tai äänitallenteita. Tekoälyn avulla voitaisiin vaikka luoda huijauksia, jossa huijari on naamioitunut joksikin henkilöksi, esimerkiksi lähipiiriin kuuluvaksi henkilöksi, joka videolla, ääniviestillä tai vaikkapa puhelussa pyytää sinulta apua tai pyytää siirtämään rahaa jollekin tilille. Tulevaisuudessa onkin hyvä suhtautua varauksella digitaalisten kanavien ja sosiaalisen median viestisovellusten kautta tuleviin yhteydenottoihin. Aina olisi hyvä kyetä varmistamaan jotain toista kanavaa kautta, että onko tämä aito yhteydenotto varmasti aito. Vaikka ihan perinteisesti kilauttamalla sille yhteyttä ottavalle henkilölle omasta puhelinyhteystiedosta löytyvään numeroon. No,
Tekoälyssä on huonoja puolia, mutta toki tekoäly tuo mukanaan myös hyviäkin asioita. Ja tekoäly voidaan valjastaa myös tunnistamaan huijauksia. Mutta laskeudutaanpa nyt kuitenkin arkipäivään ja siirrytään välillä tarkastelemaan, minkälaisia huijauksia tällä hetkellä on liikkeellä. Mennään Mikon osuuteen. Mikko, ole hyvä. Kiitos Mika ja vielä kerran tervetuloa webinaariin munkin puolesta. Mä käyn läpi, minkälaisia huijauksia tällä hetkellä on liikenteessä ja koitan esimerkkien avulla luoda kuvan siitä, miten huijarit huijaa meitä kaikkiin. Ja jotta huijauksilta voidaan suojautua, niin on tärkeää tietää, minkälaisia huijauksia on liikenteessä. Me ollaan jaettu nämä huijaukset tämmöiseen kolmeen merkittävimpään toimintatapaan, mitä huijarit käyttää. Ja ensimmäisenä syvennytään pankkitunnusten tai korttitietojen kalasteluun. Mitä tämä tietojen kalastelu sitten tarkoittaa, niin lyhykäisyydessään voisi sanoa, että huijarit koittaa saada erilaisin keinoin joko puhelimitse lähettämällä viestejä tai sitten sähköpostiviestein tai soittamalla jonkinnäköisiä tärkeitä tietoja meiltä ihmisiltä, esimerkiksi verkkopankkitunnuksia, pankkikortin tietoja, luottokortin tietoja tai meidän identiteettitietoja, esimerkiksi henkilötunnuksia. Seuraavat esimerkit on tällaisia tekstiviestejä, joita huijarit lähettää. Niitä voi tulla postin nimissä, pankkien nimissä, verohallinnon nimissä tai jonkun ihan muun toimijan nimissä, esimerkiksi Sokoksen nimissä. Se, mikä näille kaikille viesteille on yhteistä, on se, että näissä huijari koittaa saada painamaan tuota linkkiä, mikä tuossa viestissä on, ja luo myöskin tuossa viestissä tietynlaisen kiireen tunnun, jotta sitten viestin vastaanottaja painaisi tuota linkkiä mahdollisimman nopeasti. Ja me voidaan leikkiä, että painetaan tätä niin sanottua verottajalta tullutta viestiä, joka on todellisuudessa tullut huijarilta. Viestissä lukee, että sulla on yksi lukematon tärkeä viesti viimeisestä veronpalautuksestasi. Kirjaudu oma verosi heti lukeaksesi sen ja sitten on linkki, mitä painaa. Jos me painetaan tuota linkkiä, niin aukeaa tällainen verottajan asiointipalveluun kirjautumissivusto. Eli tästä sitten valitaan se, että minkä toimijan nimissä haluttaisiin verottajan oma veroon kirjautua. Ja painetaan tuosta säästöpankkia, jonka jälkeen aukeaa tämmöinen sivusto, jonne voi syöttää oman käyttäjätunnuksen ja salasanan. Kun tuonne laittaa käyttäjätunnuksen ja salasanan, niin seuraava sivusto, mikä aukeaa, on se, että on mahdollista laittaa oma avaintunnuskortin luku sinne sivustolle. Ja tosiaan tämä on huijareiden ylläpitämä sivusto, eli tiedot päätyy suoraan huijareille, kun ne sinne laittaa. Ja pahimmassa tapauksessa huijari on paraikaa kirjautumassa sun oikeaan verkkopankkiin. No miltä sitten aito ja oikea oma veron kirjautuminen näyttää? Se on hyvin samankaltainen tässä sinisellä pohjalla olevassa tai sinisellä ympyröidyssä kuin tuossa huijareidenkin tapauksessa. Kun painetaan säästöpankin kuvaketta, niin aukeaa oikea säästöpankin tunnistuspalvelun palikko, jonne sitten voi laittaa käyttäjätunnuksen ja salasanan. Äkkiseltä kun katsoo, niin on vähän samankaltaisuuksia näissä kummassakin palvelussa, mutta säästöpankin omassa niin värimaailma ja toi kuvitus on pikkusen erilainen tuossa verkkosivussa tai mobiilisivussa. Ja mistä sitten voi tunnistaa tämän aidon ja huijauksen? Yksi hyvä keino on katsoa, että millä verkkosivulla sä oot just sillä hetkellä. Huijareiden toi verkkosivusto on omavero.f1-27.net, kun taas aidossa ensimmäinen verkkosivusto on tunnistautuminen.suomi.fi. Ja sitten kun ollaan säästöpankin tunnistuspalvelussa, niin se on tunnistus.säästöpankki.fi. Toinen, mistä voi päätellä, onko huijaus vai oikea, on se, että tässä esimerkin huijaustapauksessa ollaan kirjautumassa verkkopankkiin, kun meidän oikeasti pitäisi olla kirjautumassa säästöpankin tunnistuspalveluun, koska ollaan oma veron tunnistautumassa eikä kirjautumassa verkkopankkiin. Tämä on yksi tapa, miten huijarit koittaa kalastella
verkkopankkitunnuksia. Ja sitten uutisartikkeli tammikuun puolesta välistä tänä vuonna. Oma verohuijarit on petkuttaneet jo 10 000 euroja alkuvuoden aikana. Eli juuri tämmöinen vastaavanlainen vedätys kyseessä. Ja siinä sitten huijarit on melkoisen tilin tehnyt jo alkuvuonna muutamassa viikossa. Sitten yksi tärkeä nosto on se, että älä mene verkkopankkiin tai mihinkään muuhunkaan, mikä vaatii tunnistautumista, niin hakukoneiden kautta. Tällä tarkoitetaan sitä, että mikäli olet kirjautumassa verkkopankkiin tai omaveroon tai johonkin, niin älä paina tai mene tuonne Googleen ja kirjoita säästöpankki siihen hakukenttään, vaan kirjoita se hakutulo, koko hakulinkki www.saastopankki.fi tuonne hakukenttään ja paina hae. Mikäli saat tässä, kirjoitat säästöpankki ja painat hae, niin on mahdollista, että joudut tämmöisille huijaussivustoille. No miten se on sitten mahdollista? Niin huijarit pystyy ostamaan ja hankkimaan mainostilaa näistä hakukoneista. Voi olla Googlen, Bingin, Yahoon, minkä tahansa hakukoneen palvelu. Ja kuten tässä esimerkissä näkyy kaksi ylintä, jotka on punaisella ympyröity, niin niissä näyttää äkkiseltään, kun katsoo, että ollaan kirjautumassa säästöpankin verkkopankkiin, mutta sitten taas nuo verkko-osoitteet on ihan mitä sattuu. Toisessa on saastopankki-sisaankirjautuminen.fi.biotogliatti.com. Eli sitä kun painaa, niin päätyy jälleen kerran kalastelusivustolle. Ja alla turkoosilla on ympyröity toi oikea aito säästöpankin verkkosivusto, joka on verkkopankki.saastopankki.fi. Eli siirry aina turvallisesti kirjoittamalla osoite huolellisesti osoitekenttään www.saastopankki.fi. Tässä on esimerkki huijaussivustosta, joka on vasemmalla puolella, ja aidosta sivustosta, joka on oikealla puolella. Eli mikäli tuommoista huijauslinkkiä painaa, joka on huijareiden ylläpitämä, niin saattaa huijaussivustolle päätyä. Se, mistä huijaussivuston voi äkkiseltään tunnistaa, on se, että se on, toi verkko-osoite on hyvin erilainen, mikä toi oikea säästöpankin verkko-osoite. Tässä esimerkin tapauksessa on saastopankki-fi.com, kun sitten taas toi oikea verkkopankin kirjautumisosoite on verkkopankki.saastopankki.fi. Toinen tapa, mistä voi varmistua sivun aitoudesta, on se, että aidossa sivussa on tuollainen lukonkuva tuolla osoitekentässä, jota kutsutaan varmenteeksi, niin siitä voi sitten varmistua, mikä yritys tai minkä yrityksen sivusto on kyseessä. Ja välttää kirjautumista mihinkään tunnistautumista vaativaa palveluun, niin näiden hakukonelinkkien kautta. Vielä kerran se, mitä tällä tarkoitetaan, on se, että www.saastopankki.fi kirjoitetaan tuonne osoitekenttään. Toinen merkittävä tapa, mitä huijarit käyttää, on tämmöinen manipulointi hädän tunteella. Yksi huijaustapaus, mikä viime vuonna on rantautunut Suomeen, on tällainen turvatilihuijaus tai turvatilipetos, miksi sitä halukaan kutsua. Siinä huijari soittaa ensin puhelun esimerkiksi perintätoimiston nimissä ja kertoo, että puhelun vastaanottajalla on maksamaton lasku. Ja totta kai puhelun vastaanottaja on hämillään, että mikä maksamaton lasku on kyseessä. Ja sitten täältä perintätoimistosta saatetaan kertoa, että se on menossa pian ulosottoon tämä lasku. Tämän puhelun tarkoituksena on kalastella sen pankin nimi, missä saat asiakkaana. Ja tämä huijari on niin ystävällinen, että hän saattaa sitten kertoa tai olla sun pankkiin yhteydessä, että tämmöinen tilanne, ja sanoa, että kohta pankista sulle soitetaan. No, koska kyseessä on huijaus, niin hetken kuluttua joku täysin toinen henkilö saattaa soittaa esimerkiksi säästöpankin nimissä ja kertoa, että on säästöpankin turvaosastolta, ja että sun kaikki rahat on vaarantunut jostain syystä, että ne täytyisi nyt siirtää tällaiselle turvatilille, joka on huijareiden ylläpitämä tili. Ja nämä puheluiden soittajat on todella taitavia manipuloimaan ja luomaan semmoista paniikkia, hätää ja kiirettä siinä puhelun aikana. Ja monet sitten lankee näihin ja suostuu siirtämään rahansa sille huijarin esittämälle tilille.
Näissä puheluissa voidaan myös yhtä hyvin pyytää vaikka verkkopankkitunnuksia tai pankkikortin numeroita, ihan mitä tahansa, huijarit osaa lennosta vaihtaa hyvin näitä omia toimintatapojaan. Lisäksi on tämmöisiä huijauksia sosiaalisen median ja erilaisten viestisovellusten kautta. Tässä on esimerkki niin kutsutusta Facebook-huijauksesta, jossa Facebookissa sulle alkaa jutella joku ystävä sieltä Facebook Messengerin kautta ja kertoo, että ollaan voitettu esimerkiksi 8 100 €, niin kuin tässä esimerkin tapauksessa. Ja tämän viestittelyn tavoitteena on jälleen kerran se, että siinä yritetään saada sut antamaan joko verkkopankkitunnukset, pankkikortin tunnukset, taikka sitten tekemään joku maksu, jotta tätä voitto saadaan lunastettua niin huijarin osoittamalle tilille. Tässäkin koitetaan semmoista kiirettä ja hätää luoda, että tämä siirtoaika on rajoitettu, milloin voitto voidaan lunastaa, ja sitten sitä myöten saada se, että nopeasti viestin vastaanottaja antaisi niitä tunnuksia tai tekisi jonkin tilisiirron tälle huijarille. Todellisuudessa tämän sun ystävän Facebook-tunnukset on kaapattu huijareiden toimesta, ja siellä on tosiaan huijari toisessa päässä, eikä tämä sun oma ystävä, vaikka se saattaa vaikuttaa siltä, että viesti siellä viestittelee joku tuttava. Kannattaa sitten vaikka soittaa sille tuttavalle, jos sulla on puhelinnumero, että ootko se sinä, joka siellä toisessa päässä juttelee, vai mitä nyt on mahtanut tapahtua. Ja sitten se, kenen Facebook-tunnukset on kaapattu, niin ottaa, suosittaa häntä ottamaan yhteyttä Facebookia ja kertoa, mitä on tapahtunut, niin tunnukset saadaan palautettua. Toinen tällainen sosiaalisen median ja viestisovellusten kautta liikkuva huijaus on niin kutsuttu lapsi hädässä -huijaus. Siinä tulee WhatsAppissa esimerkiksi viesti lapselta, jollekin vanhemmalle, äidille tai isälle tai kelle tahansa. Ja sitten tässä viestissä lapsi kertoo, että syystä tai toisesta hänen älypuhelin tai jokin laite ei toimi. Tässä esimerkin tapauksessa on ostettu uusi älypuhelin, joka ei lue sitten vanhaa SIM-korttia. Ja sen takia lapsi on ongelmissa, hänellä olisi lasku, mikä pitäisi maksaa, mutta koska puhelin ei toimi, niin hän ei pääse verkkopankkiin. Ja totta kai sitten äiti tai isä on avulias ja suostuu maksamaan tämän laskun lapsensa puolesta, ja lapsi laittaa tuohon maksun tiedot viestikenttään ja raha liikkuu. Mutta jälleen kerran todellisuudessa täällä on huijari tässä viesti- tai linjan toisessa päässä, joka esittäytyy vaan lapsena. Mutta nämä on hyvin aitoja nämä viestit. Ihan hyvää suomen kieltä huijarit puhuu, siellä voi olla kiitos tekoälyn joku ulkomaalainen, joka käyttää käännöspalveluita apuna tuossa viestien lähettämisessä. Ja laitetaan sydämiä ja luodaan semmoista turvaa, että siellä oikeasti voisi sun lapsi olla. Mikäli tämmöisiä viestejä tulee, niin vaikka tämä kuvitteellinen lapsi tässä kieltää, että ei saa soittaa, koska puhelin ei toimi, niin kannattaa silti soittaa omalle lapselle, jos tällaisia viestejä tulee, ja kysyä, että onko hän tässä linjan toisessa päässä. Luultavasti ei ole, jos luodaan kiireen tunnetta ja pitää joku lasku maksaa. Ja tässä on taas uutisointia tuohon Facebook-huijaukseen liittyen tällä kertaa. Facebook-huijauksella huijarit voivat tyhjentää tililtä jopa 150 000 €, jos et ole varuillasi. Eli ei luovuteta verkkopankkitunnuksia tai korttitietoja tai mitään muutakaan henkilökohtaisia tietoja missään sosiaalisessa mediassa tai minkään viestikanavan kautta. Tämä on Ylen uutinen tuosta viime vuoden puolesta välistä. Huijarit on myös hyvin taitavia vetoamaan tunteisiin tai tietynlaiseen hyvän tahtoisuuteen, joka meillä suomalaisilla tuntuu olevan sisäänrakennettu. On paljon erilaisia romanssi- ja rakkaushuijauksia, sijoitus- ja perintöhuijauksia, jossa sitten huijarit yrittää, että viestin vastaanottaja tai linjan toisessa päässä oleva tekee itse tilisiirron johonkin heidän osoittamalle tililleen. Tässä on ensimmäisenä esimerkki rakkaushuijauksesta, jossa on tutustuttu sosiaalisessa mediassa ulkomailla asuvaan henkilöön, ja hänen on pitänyt sitten tulla Suomeen, ja tälle on lähetetty paljon rahaa matkaa varten, useita tuhansia euroja, mutta sitten kun omat rahat on loppu eikä ollut enää varaa rahoittaa tämän toisen osapuolen matkaa Suomeen, niin sitten tämä yhteydenpito on täysin loppunut. Eli tässä on
törkeästi käytetty tätä tämmöistä romanssia ja rakkautta hyödyksi. Toisena esimerkkinä on sijoitushuijaus, joka on tällä hetkellä rahallisesti niin kuin siitä Finanssiala ry:n tilastosta kävi ilmi, niin suurin murheenkryyni. Esimerkin tapauksessa on nähty internetissä mainos, jossa julkisuudesta tuttu henkilö oli sijoittanut tekoälypohjaiseen sijoitusyritykseen. Ja siinä uutisessa oli sitten linkki, jonka kautta pääsi rekisteröitymään palvelun käyttäjäksi. Sinne kun on laitettu omat henkilötiedot, niin hetken kuluttua sitten on soitettu siitä kuvitteellisesta yrityksestä ja alettu tekemään sijoituksia. Ja on saatu pääsy semmoiseen tietynlaiseen portaaliin, mistä näkee, että sijoitukset kasvaa huimaa vauhtia siellä tai nousee, lasku aina ollenkaan. Ja sitten myöhemmin on ymmärretty, että kyseessä on ollut huijaus, kun ei ole varoja saatukaan millään nostettua sieltä pois, vaikka olisi pitänyt olla kuinka paljon tuottoa tullut sinne portaaliin. Niin näitä on todella paljon erilaisia. Kannattaa olla todella varuillaan siitä, että mihin sijoitushommiin lähtee mukaan tuolla internetissä. Melkein suosittelisin, ettei lähde mihinkään ainakaan hetken mielijohteesta ennen kuin on täysin varma siitä, että millainen sijoitus on kyseessä. Lisäksi on perintöhuijauksia. Esimerkin tapauksessa ulkomailla on asunut eräs tuttu, ilmeisesti hyvin kaukainen tuttu, joka on halunnut syystä tai toisesta lahjoittaa 650 000 € perintöä. Mutta ennen kuin tämän perinnön on saanut, ne on pitänyt maksaa erilaisia käsittelymaksuja ja tullimaksuja tuhansilla euroilla, ja siitäkään huolimatta mitään perintöä ei ole koskaan tullut. Eli nämä on hyvin moninaisia erilaiset rakkaussijoitus- ja perintöhuijaukset, mitä on liikenteessä, ja kannattaa olla todella tarkkana, kenelle rahaa lähettää ja millaisin perustein, ja siinä, että tunteeko ja tietääkö oikeasti, että kuka siellä toisella puolella on. Iltalehden uutinen viime vuodelta, Tinder-huijari vei Fannilta 90 000 €. Fanni on netissä rakastunut tapaamansa mieheen, joka on sitten suostutellut hänet sijoittamaan tämmöiseen kryptovaluuttaan. Ja sitten myöhemmin paljastui, että kyseessä oli täys huijaus ja kaikki rahat meni, mitä Fannilla oli. Eli tässä on vähän sekoitusta niin rakkaushuijauksesta kuin sijoitushuijauksestakin. Huijari tosiaan osaa jalostaa näitä omia toimintatapoja hyvinkin mallikkaasti, ja mikään näistä ei ole kiveen hakattu, että näin huijarit tekee, vaan saattaa huomenna olla, että huijarit on jotain uutta keksinyt. Lisäksi tuossa on 3 tuollaista netistä löytyvää mainosta, jossa luvataan suuria tuloja lyhyellä ajalla. Näihin kun klikkaa, niin pääsee syöttämään omat henkilötiedot jonkinnäköiselle sivustolle, ja ihan varmasti sieltä tulee myöskin sitten yhteydenotto, mutta en suosittele, että kukaan näitä klikkaa tai ainakaan laittaa omia tietojaan sinne, koska todella suurella todennäköisyydellä on huijauksia kyseessä, tai huijauksia nämä kaikki. No miten näitä erilaisilta huijauksilta sitten voi suojautua? Ensinnäkin älä luovuta verkkopankkitunnuksia tai maksukortin tietoja ulkopuoliselle missään viestintäkanavassa tai verkkopalvelussa. Ja mikäli maksat maksukortilla verkossa, niin suosin vahvan tunnistamisen verkkokauppoja ja varmistu niiden verkkokauppojen luotettavuudesta. Näissä tilanteissa mä annan luvan googlettaa, että jos on joku itselleen tuntematon verkkokauppa, niin googlettaa, katsoo keskustelupalstolta, mitä siitä verkkokaupasta sanotaan. Onko se ihan validi verkkokauppa vai onko siellä sellaisia, että tuotteita ei ole tullut koskaan perille. Siellä löytyy kyllä hyvin tietoa. Toinen keino suojautua on se, että tarkkaile erilaisia hälytysmerkkejä. Mikäli tämä toinen osapuoli luo tämmöistä paniikin ja kiireen tunnetta, niin silloin kannattaa itse pysähtyä hetkeksi ja miettiä, että mitä on tekemässä, minkä takia tässä on nyt kauhea kiire maksaa joku maksu, ja soittaa vaikka jollekin läheisellä ja kertoa, millainen tilanne tässä on, että voiko tässä olla jokin huijaus kyseessä, tai myöskin voi ottaa pankkiin yhtä hyvin yhteyttä ja kysyä, että miltä tämä kuulostaa pankin mielestä. Pidä omat asiakastiedot ajan tasalla ja päivitä ne tarvittaessa verkkopankissa. Siellä voi katsoa, mitä sallittuja maita sulla on, mihin voit maksaa. Kannattaa tarkistaa omat maksurajat ja myöskin se, että minkälaisia maksuja sä oot ilmoittanut, että teet siellä tai teet ylipäänsä. Niitä rajoja on hyvä aina välillä käydä tarkistamassa ja katsomassa.
Lisäksi suosi pankin mobiilisovellusten käyttöä ja pidä omat digilaitteet sekä niiden sovellusten päivitykset ajan tasalla. Näistä kahdesta kohdasta tulee hetken päästä vielä vähän lisätietoa, niin ei paneuduta niihin nyt sen tarkemmin. Lisäksi lue ajatuksella kaikki verkko- ja tekstiviestit, mitä pankki sulle lähettää. Jos pankki lähettää vaikka viestin, että olet tunnistussovellusta rekisteröimässä, niin mieti, oletko tekemässä sitä. Tai jos on joku maksu, mikä pitää vahvistaa, mieti, haluatko vahvistaa sen kyseisen maksun. Onko se sellainen maksu, minkä olet itse tekemässä. Ja lisäksi on hyvä ja tärkeää lukea näitä verkkoviestejä, mitä pankki lähettää. Siellä kerrotaan ajankohtaisista huijauksista, jos on jotain suuria huijauskampanjoita meneillään, niin niistä viestitään muun muassa verkkoviestien kautta. Viimeinen, hyvin kulunut vanha fraasi, mutta pitää täysin edelleen kutinsa. Mikäli jokin asia on liian hyvä ollakseen totta, ei se luultavasti ole sitä. Se toimii näissä asioissa todella hyvin ja valitettavan usein osuu täysin oikeaan. No, mitä sitten tehdä, jos olet joutunut huijauksen uhriksi? Miten toimitaan? Siihen on muutamia askelmerkkejä, miten tulee toimia. Ensinnäkin, mikäli huijaus on edelleen käynnissä, niin keskeytä se, mitä olet tekemässä. Laske puhelin alas kädestä, ota kädet, sormet pois näppäimistöltä ja keskeytä se siihen paikkaan. Sen jälkeen ota yhteyttä omaan pankkiin mahdollisimman nopeasti ja kerro tarkkaan, mitä on tapahtunut. Tuossa näkyy Säästöpankin asiakaspalvelun numero, joka on hyvä tallentaa omaan puhelimeen vaikka nyt välittömästi. Ja sitten jos on tosi paikka, niin se löytyy sieltä omasta puhelimesta näppärästi. Ja Säästöpankin asiakaspalvelu palvelee arkisin 8-20 ja lauantaisin 10-14. Mikäli jonkinnäköinen huijaus on tapahtunut asiakaspalvelun aukioloaikojen ulkopuolella, niin soita sulkupalveluun, jonka numero näkyy myöskin tuossa ruudussa. Ja se on auki 24/7 ja toimi kuten kohdassa 2, eli kerro tarkkaan, mitä on tapahtunut. Niin osataan sitten toimia oikein ja pankissakin sitten osataan tehdä oikeita toimenpiteitä, kun riittävän tarkasti kerrotaan, mitä on tapahtunut. Lisäksi tee rikosilmoitus poliisille ja toimita rikosilmoitusjäljennös oman pankkiin tiedoksi. Viidentenä kohtana, puhu asiasta läheistesi kanssa tai ota yhteyttä rikosuhripäivystykseen. Mikäli varoja on lähtenyt tai tämä tapaus on muuten järkyttänyt, niin tekee hyvää puhua asiasta ja kertoa siitä eteenpäin. Ja rikosuhripäivystys on tosiaan maksuton palvelunumero, jossa on ammattilaiset keskustelemassa sun kanssa näistä asioista. Sitten Säästöpankin mobiilivinkki, josta Mika tulee kertomaan tarkemmin. No niin, joo. Tuossa Mikko hyvin kertoikin erilaista tavoista hairahtua nyt sitten huijaussivustoille ja ehkä tämmöinen meidän vinkki sitten teille pankkipalveluiden käyttäjille, niin mobiiliapplikaatioon käytettäessä on pienempi riski hairahtua tämmöisille huijaussivustoille. Nämä huijaussivustot on tuolla internetin syövereissä ja internetti on täynnä hyvin paljon kaikenlaista materiaalia ja linkkejä ja sun muita. Et se on omalla tavallaan semmoinen paikka, missä on helppo hairahtua nyt sitten näille huijaussivustoille erilaisten linkkien välityksellä. Mutta jos käyttää pankkien mobiilisovelluksia, niin ne omalla tavallaan niissä ei ole semmoista eksymisen vaaraa, että voisi eksyä huijaussivustoille. Et kun nämä pankin mobiilisovellukset on ladattu siihen omalle älypuhelimelleen, niin sen pankin kuvaketta klikattaessa siirtyy automaattisesti suoraan sen pankin mobiilipalveluun. Ja meillä Säästöpankissa on sitten pankkipalveluihin liittyvä tämmöinen Säästöpankki mobiilisovellus, missä on sitten normaalit samat asiat kuin verkkopankissakin jopa enemmän. Ja sitten meillä on tunnistusvälineenä tämmöinen tunnistussovellus, joka toimii sitten tunnistusvälineenä näihin meidän digitaalisiin palveluihin, niin me kyllä suositellaan, että käyttäisitte myös näitä meidän mobiiliapplikaatioita. Ne on erittäin turvallisia käyttää.
Se pitää vielä mainita, että kaikki säästöpankkiryhmän digitaaliset palvelut, myös verkkopalvelut, on erittäin turvallisia, kun niitä käyttää oikein ja kun menee sinne oikeaan palveluun, eli aitoon säästöpankin palveluun. Ja Mikko tuossa aikaisemmin mainitsikin, että tosi tärkeää, kun siirtyy sinne meidän verkkopalveluihin tai vaikkapa verkkopankkiin, niin syöttää itse sen osoitteen www.säästöpankki.fi sinne osoiteriville, niin näin pääsee suoraan sinne meidän aitoon verkkopankkiin. Ja teille tuli kysymyksissäkin, ja tässä on hyvä maininta tästä myös näistä laitteiden käyttöjärjestelmistä, että onko laitteiden oltava aina ajan tasalla, ja niin sanotaan näin, että älypuhelinlaitteiden ja myös näiden pöytäkoneiden ja tietokoneiden laitteiden pitää olla ajan tasalla, ja niissä olevat käyttöjärjestelmät on oltava niin kuin kohtuullisen tuoreita ja uusia. Se on tosi tärkeää sen vuoksi, että jos niitä ei ole päivitetty ajan tasalle, niin on periaatteessa riski, että väärinkäytöksen tekijät saa sitten jollain tavalla asennettua näille laitteille jotain epämääräistä ja niin edelleen. Siitä voi asiat edetä siihen, että joutuu sitten jonkun huijauksen väärinkäytöksen kohteeksi. Meidän mobiilisovelluksiin liittyen on tässä keväällä tai kesän aikana tulossa itse muutos, eli me tulemme niitä käyttäviltä asiakkailta vaatimaan, että heidän laitteiden käyttöjärjestelmätaso tulee nousemaan, ja seuratkaa meidän lähettämään viestintää, että siitä tulee tarkemmin sitten informaatiota kevään ja kesän aikana. Kiitoksia. Tässäpä olikin varsinainen esitysosuus, ja niin kuin sanottiin, niin kysymyksiä me saatiin teiltä etukäteen todella paljon. Kiitos niistä. Osaan niistä vastattiinkin tässä esityksen aikana, mutta meillä on aikaa itse asiassa ottaa tässä myös kysymyksiä, niitä ennakkoon tulleita, mutta myös nyt jos linjalta on tullut kysymyksiä. Mä voin vaikka aloittaa ensimmäisellä yleisökysymyksellä, eli mihin ja miten kannattaa toimia kautta ilmoittaa, kun valheellisia eri pankkien nimissä olevia huijausyrityksiä silloin tällöin putkahtelee mailiin, eli sähköpostiin ilmeisestikin. Yksityishenkilöt, yritykset ja organisaatiot voi ilmoittaa näistä erilaisista verkkohuijauksista tai niiden yrityksistä Liikenne- ja viestintävirasto Traficomille, eli www.traficom.fi, ja siellä kyberturvallisuuskeskus, niin siellä on kohta, jonne voi sitten ilmoittaa näistä erilaisista loukkauksista. Mikäli sitten on oman pankin nimissä, vaikka säästöpankin nimissä näkee, että on joku huijaussivusto tai tulee sähköposti, joka on huijaussähköposti, niin siitä kannattaa omaan pankkiin olla sitten yhteydessä ja kertoa, että tämmöinen sähköposti on tullut tai kalasteluviesti, vaikka tekstiviestit sen, niin pankki osaa sitten tehdä, osaa ja pystyy tekemään omia toimenpiteitään näistä huijausviesteistä. Joo, hyvä. Meillä on monia muitakin kysymyksiä, mennäänkö seuraavaan? Otatko Mikko, oliko sulla tässä? Joo, mä voin ottaa. Mulla on tuossa muutaman kysymys, mitä on ennakkoon tullut, niin miten autan vanhempaa omaista suojautumaan verkkohuijauksilta? Niin se onnistuu niin, että keskustelee tämän omaisen kanssa aiheesta, kertoo minkälaisia huijauksia on liikenteessä ja tutustukaa yhdessä vaikka pankin verkkosivustoihin ja käykää läpi miten se toimii ja miltä se verkkosivusto näyttää. Ja yksi keino on se, että laittaa iäkkäämmille ihmisille vaikka sinne suosikit välilehdelle tai suosikit palkkiin pankin verkkosivuston valmiiksi, että riittää, kun siitä klikkaa, niin se menee sinne säästöpankin tai muun pankin verkkosivuille. Tai vaihtoehtoisesti, jos omainen käy oma verossa tai oma kannassa, niin laittaa ne oma veron ja oma kannan sivustot sinne suosikeihin, niin välttyy siltä hakukoneen kliksuttelulta ja siltä mahdollisuudelta, että huijaussivustolle ajaudutaan hakukoneiden kautta.
Oliko muuten niinkin, mikä sun esityksessä tulikin itse asiassa, jos läheisten kanssa, jotka ei välttämättä ymmärrä näistä asioista niin paljon, niin voisiko olla joku tämmöinen ydin tärkein ohje todellakin se, että jos ei tiedä mitä tekee, niin ei tee yhtään mitään. On, se on hyvä ohje. Että todellakin ottaa sitten vaikka kädet pois näppäimistä, laskee sen puhelimen pöydälle ja keskeyttää sitten sen toiminnon. Joo. Että kannattaa ohjeistaa sitä omaista iäkkäämpää ihmistä sitten vaikka ottamaan yhteyttä hieman nuorempaa, joka ehkä tietää enemmän näistä ATK-asioista ja natiivimpi tietotekniikan kanssa. Kyllä. Ja itse olen todellakin lähipiirissä käyttänyt myös näitä julkisuudessa olevia, mediassa olevia uutisia. Ne on hyvin avaavia, kun niitä alkaa käymään läpi myös läheisten kanssa, että mitä siinä on tapahtunut ja miten näiltä voi välttyä. Ne on mun mielestä hyviä oivallisia tapoja käsitellä sitten niitä asioita ennen kuin on itse siinä tilanteessa. Toivottavasti kukaan meistä ei tämmöisiin joudu. Mulle tuli, täällä on yksi kysymys tämmöinen. Sulla oli hyviä esimerkkejä tuosta WhatsApp-huijauksistakin ja siellä oli muistaakseni, oliko siellä tämä, hei, lapsi otti yhteyttä. Joo. Tämmöinen, niin täällä oli tämmöinen kysymys, voiko tilinumeron lähettää WhatsAppissa? Esimerkiksi poika lähettää isälle ilmeisesti, niin en tiedä, itse ainakin näkisin, että kyllä varmaan tilinumeron voi lähettää, mutta kaikenlainen kommunikointi semmoisissa, voisiko sanoa, sensitiivisissä tai henkilökohtaisissa tiedoilla, niin aina kannattaa kyllä varmistua, että kenen kanssa on tekemisissä. Jos on vähänkin epäilyä, että voisiko siellä WhatsAppin toisessa päässä ollakin tämmöinen huijaus tapahtunut, että se WhatsApp-tili olisikin jotenkin huijattu, että onko hän todellakin se isä tai onko hän todellakin poika siellä toisessa päässä. Jos kysymykset on outoja, niin kannattaa ehkä joskus tarttua puhelimeen ja kilauttaa oikeasti sitten sille isälle tai pojalle, että mikä hätänä, että mistä on kysymys. Mitäs muuta täällä on noussut? Ainakin itse huomasin, täällä on kysymys tämmöisen salasanan vaihtamiseen, että onko suositeltavaa, että kuinka usein pankin salasana tulisi vaihtaa. Pankilta tulee suosituksia, mutta joku asiantuntija sanoi televisiossa, ettei sitä tarvitse vaihtaa jatkuvasti. No, yhdistän tähän vastaukseen oikeastaan toisenkin kysymyksen, kun siellä oli myös kysymys, pitääkö PIN-koodia vaihtaa usein? Ja tässä ilmeisesti tarkoitettiin tätä meidän mobiiliapplikaatio-tunnistussovelluksen PIN-koodia. Niin voisi näihin molempiin kysymyksiin ehkä vastata, että salasanan tai tunnistussovelluksen PIN-koodin vaihtaminen aika ajoin on kyllä suositeltavaa. Että tietenkin jatkuva vaihtaminen, jos salasanoja tai PIN-koodia jatkuvasti vaihtaa, niin se voi tietysti johtaa semmoisiin tilanteisiin, ettei enää itse muista, että mikähän se uusin salasana oli, ja sitten voi ollakin jo asiat solmussa aika kiitettävällä tavalla. Ja itse ehkä sanoisin, että nyrkkisääntö varmaan on, että jos vaan epäilee, vähänkin epäilee, että salasana tai PIN-koodi on joutunut, jos se on joutunut jonkun muun tietoon tai epäilee sitä, niin aina on välittömästi vaihdettava sit se salasana tai PIN-koodi. Ja muutoinkin aika ajoin on hyvä salasanoja vaihtaa. Mutta tähän ei välttämättä ole semmoista tarkkaa rajaa, että milloin se tulee tehdä, muuta kuin se, että jos epäilee, että on joutunut väärin käsiin, niin silloin on ehdottomasti vaihdettava ja otettava jopa yhteyttä pankkiin välittömästi, jos on tämmöinen epäily, että salasana on väärissä käsissä. Mitäs muuta täällä? No tässä on, että jos vahinko käy, niin minne ottaa ekana yhteyttä. Se on tullut jo esityksessäkin kyllä, mutta vielä kertaus ei ole koskaan pahitteeksi. Eli ensimmäiseksi välittömästi yhteyttä pankin asiakaspalveluun, tai jos asiakaspalvelu ei ole auki, niin sen sinne sulkupalveluun. Ja kertoo sinne, mitä on tapahtunut. Ja myöskin, vaikkei mitään olisi vielä tapahtunut eikä ole vahinkoa käynyt, niin pankin asiakaspalveluun tai omaan pankkiin voi olla yhteydessä, kyllä jos epäilee jonkinnäköistä huijausta. Säästöpankilla on todella ammattitaitoiset toimihenkilöt ja asiakaspalvelussa työskentelevät henkilöt, että sieltä saa kyllä neuvoja sitten, miten toimia, jos vaikka epäilee, että on tehnyt jotain väärää niin, tai klikannut jotain väärää linkkiä, niin sieltä saa neuvoja ja apua. Joo, täällä oli sitten tämmöinen kysymys, kun
Teillä linjoilla näyttää olevan aika paljon myös asiantuntevaakin väkeä. Miksi ilmoitettuja huijausalustoja ei estetä heti verkossa niin, ettei useampia uhreja tulisi? Hyvä kysymys. Eli voisiko kansanomaisemmin sanoa, että kun näitä huijaussivustoja tulee, että minkä takia niitä ei sitten oteta pois sieltä verkosta? Ja kyllä niitä otetaan ja kyllä niitä estetään, että pankit, itse kaikki pankit tekee hyvin tiivistä yhteistyötä eri tietoturvatoimijoiden ja viranomaisten kanssa, jotta näitä ilmitulleita huijaussivustoja niin sanotusti ajetaan alas. Eli että niille ei sitten enää, niin kuin me kansalaiset emme niille eksyisi. Mutta tässä on todettava, että verkkorikollisten toimetkin on aika ketteriä, että niitä syntyy vähän niin kuin sieniä sateella, että niitä alkaa pumpsahtelemaan aina uusia, kun entisiä saadaan pois. Mutta kyllä niitä poistetaan. Hyvä kysymys. Löytyykö Mikon listolta mielenkiintoisia muita? Löytyy hyvinkin mielenkiintoinen. Eli mikä on pankin ja asiakkaan vastuu, jos sitten tämmöinen vahinko on päässyt käymään, eli ilmeisesti vahingolla tarkoitetaan sitä, että varoja on tililtä lähtenyt, niin jokainen tapaus käsitellään aina pankissa tapauskohtaisesti, ja sitten kysytään myöskin, että kattaako kotivakuutus, niin se kannattaa omasta vakuutusyhtiöstä tarkistaa, en osaa suoraan sanoa siihen mitään, ja mikäli sitten pankin tähän ratkaisuun ollaan tyytymättömiä, niin asian voi viedä tuonne vakuutus- ja rahoitusneuvonta Fineen käsittelyyn, jossa sitten Fine antaa oman kannanottonsa siihen, että mikä on heidän näkemys, kuka korvaa tapauksesta. Joo, sitten täällä on mobiiliin liittyvä. Onko linkit mobiilipankin viestien kautta turvallisia? Onko linkit mobiilipankin viestien kautta turvallisia? Tässä kysyjä on varmaan ajatellut sitä, että kun ollaan paljon myös viestittyä, että tekstiviesteissä ja sähköpostiviesteissä olevat linkit voi johtaa huijaussivustoille, näin juuri, niitä kannattaa välttää. Mutta jos pankin mobiilisovelluksen sisällä on viestiosio ja siellä on linkki, niin kyllä niihin voi luottaa, kyllä ne on turvallisia. Ne on tavallaan pankin palvelussa sisällä. Ja meidän mobiilisovelluksemme kuin tunnistussovelluksemme, niin molemmat ovat kyllä turvallisia käyttää. On tullut kysymys siitä, että miten lapsen tilin voi suojata parhaiten, niin riippuu toki minkä ikäinen lapsi kyseessä, mutta käy lapsen kanssa läpi myöskin näitä pelisääntöjä, miten verkkopankkitunnusten kanssa toimitaan ja myöskin kädestä pitäen sen näyttää, että minne saa laittaa verkkopankkitunnuksia, ehkä se, että lapselle ei anna edes matkaa mukaan verkkopankkitunnuksia, ettei hän saa itse käyttää niitä tunnuksia. Ja jos on vähän vanhempi lapsi, niin sitten tosiaan se, että valistetaan siitä, että miten on turvallista käyttää verkkopankkitunnuksia ja minne niitä tietoja saa syöttää. Kyllä. Sitten on tullut kysymys. Voiko Play-kaupassa olla Säästöpankin huijausäppi? Eli kysyjä tietääkin aika hyvin näistä alustoista ja Play-kaupalla nyt viitataan tähän varmaankin tähän Googlen. Eli Säästöpankki tarjoaa nytten Android-käyttäjille sovelluksia, mutta myös Applen käyttäjille. Ja tässä Play-kaupassa nyt viitataan siihen, että voiko Säästöpankin näistä sovelluksista olla jotain huijausversioita näissä sovelluskaupoissa, niin ei voi. Kyllä tällä hetkellä, mitkä siellä on Säästöpankin brändillä, niin ne on Säästöpankin sovellukset. Meillä on käytännössä kaksi sovellusta. Meillä on Säästöpankin mobiilisovellus ja sitten meillä on tunnistussovellus. Ja ne, mitkä sieltä löytyy, niin ne on ihan legitiimejä meidän mobiiliappeja. Sitten kysytään, onko käteisen suosio kasvanut verkkorikollisuuden vuoksi, niin tarkkaa tilastoa ei ole, mutta se tuntuma, mikä itselläni on, niin ei ole kasvanut näiden verkkorikollisuuden vuoksi. Et kyllä viimeistään tuo koronapandemia ajoi alas sen, että käteistä aika vähän käytetään ja monet paikathan ei enää otakaan käteistä vastaan, vaan pelkkä kortti käy.
Ja lisäksi se, että on helppo maksaa puhelimella Apple Paytä, Google Paytä laittaa sinne omaan matkapuhelimeen. Ne ei tarvitse kortteja kanniskella edes mukana, kun kaikki kulkee puhelimitse. Niin ilman mitään faktatietoa sanoisin, että verkkorikollisuuden vuoksi käteisen suosio ei ole kasvanut. Joo. Joo, sitten on tullut kysymys, on tämmöinen, kun onko mobiilivarmenne, onko mobiilivarmenne turvallisempi kirjautumistapa kuin pankkitunnukset? Hankala kysymys, kinkkinen kysymys meille pankkilaisille. Nythän tämä mobiilivarmenne on matkapuhelinoperaattoreiden tarjoama tämmöinen tunnistusratkaisu, ja sitten meillä pankeilla on sitten pankin tarjoamat pankkitunnukset ja tunnistussovellukset. Sanoisin näin hyvin diplomaattisesti, ehkä vastaisin tähän, että minun näkemys on, että on hyvä, että Suomessa on useita erilaisia tunnistusvaihtoehtoja, ja jokaisen pitää löytää omaan käyttötarpeeseensa oikea määrä ja oikea kombinaatio tunnistusvälineitä. Tärkeintä on löytää se omanlaisensa ja itselleen sopiva niin kuin tapa. Pankkien palveluihin kirjaudutaan meidän pankkien tunnistussovelluksella ja tunnistusratkaisuilla. Ja jos joku sen lisäksi haluaa ottaa sitten käyttöön jotain muita tunnistusvälineitä, niin se on aivan oiva ratkaisu jollain tavalla hajauttaa sitten riskiä. Mutta pankin pankkitunnukset ja meidän tunnistusratkaisut on turvallisia käyttää oikein käytettynä, että en ala vertailemaan, vaan sanon, että molemmat on turvallisia käyttää, kun niitä käyttää oikein. Ja jokaisen pitää löytää oma itseään, omaan elämäänsä sopiva määrä niitä tunnistusvälineitä, minkä näkee järkeväksi. Tärkeintä on, että kun niitä käyttää, niin pitää tietää, miten käyttää. Eli se on turvallisuuden A ja O tässä tapauksessa. Sitten on kysymys siitä, että miten varmistan, että viesti tai postitieto tulee oikealta pankilta eikä huijarilta, niin yksi hyvä indikaattori on se, että odotatko viestiä pankilta, ja mikäli siinä viestissä on joku linkki, niin pankki tai muutkaan viranomaiset ei lähtökohtaisesti lähetä linkkejä viestien välityksellä, ja myöskin on hyvä katsoa, miltä se linkki näyttää. Ja jos et ole ihan varma, onko aito vai huijaus kyseessä, niin on hyvä ottaa yhteyttä omaan pankkiin ja kysyä asiasta, että onko teiltä tämmöinen viesti tullut, ennen kuin sitten klikkaa jotain linkkiä, mikäli siinä viestissä sellainen on. Joo. Sitten täällä on vähän teknisempikin kysymys. Onko väliä, mitä Windows- tai Android-versiota käyttää? Pitääkö ostaa uusi luuri? Laptoppi. No, tuossa esityksessäkin tuli mainittu ihan lopussa itse asiassa, että on väliä, että mitä laitteita ja laitteissa olevia käyttöjärjestelmiä käyttää. Tämä kuulostaa hyvin niin kuin tekniseltä, mutta sanotaan näin, että älypuhelimissa on käyttöjärjestelmät, ja niiden käyttöjärjestelmiä automaattisesti sitten nämä laitevalmistajat päivityttää, ja kannattaa pitää mahdollisimman tuoreet ja uudet käyttöjärjestelmäversiot näissä laitteissa. Tämä on sen takia tärkeää, että kun ne käyttöjärjestelmät ja laitteet on päivitetty, niissä olevat mahdolliset turvallisuuspuutteet on korjattu. Jos nyt käyttää vanhoja laitteita, joissa on vanhoja käyttöjärjestelmiä, niin jää se riski, että nyt väärinkäytöksen tekijät pääsevät sitten hyödyntämään näissä laitteissa olevia heikkouksia, joita on matkan aikana tullut ilmi. Niitä ei ole korjattu, koska niissä on ne vanhat versiot käytettävissä. Mutta näissä laitekysymyksissä niin monesti kannattaa kyllä kääntyä, sit, jos on epävarma, niin oman vaikkapa sen laitetoimittajan, jos näin sanoo, että jos on ostanut puhelimen jostain laitteesta, niin käy siinä liikkeessä keskustelemassa, että onkohan mulla nyt tämän päivän tarpeita vastaavat laitteet käytössä. Niin kyllä kannattaa pitää laitteet ajan tasalla. Ja yksi kysymys jälleen koskien Google Play-kauppaa. Kysytään, että mitä siellä olevat oma mobiili ja oma vahvistussovellukset on.
joiden julkaisija on Omasäästöpankki Oyj, niin ne on tuon meidän kilpailijan Omasäästöpankin julkaisemia mobiilisovelluksia, vastaavat mitä Säästöpankilla on, mutta tosiaan kilpailijan sovellukset. Hyvin suurella todennäköisyydellä ihan oikeita ja toimivia sovelluksia. Joo. Sitten täällä on edelleen kohtuullisen tekninen kysymys. Ehkä rohkenen tämän ottaa. Jos satelliitteja, kyllä kuulitte oikein, jos satelliitteja vahingoitetaan, pankkien toiminta häirintyy tai loppuu, onko niin? No, nyt mennään kirjaimellisesti aika kauas, aika pitkälle, mutta voisiko sanoa niin, että tietenkin riippuu, että minkä näköisiä satelliitteja vahingoitetaan, ja ehkä yleisellä tasolla voisi todeta, että kriittiset pankkipalvelut ei niin kuin minun näkemyksen mukaan ole nyt riippuvaisia tämmöistä satelliittien toiminnasta, mutta jos esimerkiksi on paikannuspalveluja tarjoavia tahoja, niin jos tämmöistä GPS-järjestelmään liittyvää satelliittia vaikka häiritään, niin toki se vaikuttaa sitten siihen, että sitten tämmöiset paikantamiseen liittyvät palvelut ei ole käytettävissä. Mutta hyvä kysymys oli kyllä, meni aika kauas satelliitteihin asti. Kiitoksia siitä. Sitten on kysymys siitä, että missä vaiheessa pankki pystyy vielä keskeyttämään maksun. Niin lähtökohta on se, että mitä nopeammin huijauksen tapahduttua tai siitä, kun varat on tililtä lähtenyt, ottaa yhteyttä pankkiin, niin sitä paremmat mahdollisuudet on saada se maksu pysäytettyä tai palautettua. Eli nopeus on valttia tässäkin asiassa, niin sen takia toitotetaan sitä, että mahdollisimman nopeasti otetaan yhteyttä pankkiin, eikä odoteta 2 viikkoa, niin kuin Mikan esimerkissä tehtiin, niin sitten voidaan sanoa, että on aika toivotonta saada varoja takaisin. Joo, vielä on pari minuuttia, käytetään tehokkaasti täältä vielä yhden ainakin. Tämä ei ehkä tullut vielä, sano Mikko, jos tuli jo. Jos huijaus tapahtuu pankin aukioloajan ulkopuolella, mihin otan yhteyttä, että esimerkiksi rahat eivät lähde tililtä? Puhelimeen vastaaminen ei aina tapahdu myöskään nopeasti. Ymmärtääkseni nopeus on valttia. Kyllä, kysyjä on kyllä aivan oikeassa. Nopeus on valttia. Tämä tuli Mikon esityksessäkin, mutta jos tapahtuu asiakaspalvelu aukioloaikojen ulkopuolella, niin soitto sulkupalveluun. Sulkupalvelu on auki joka viikonpäivä kellonajan ympäri, vuorokauden ympäri. Siellä on sulkupalvelu, tarkoittaa siinä, että siellä voi pankkitunnukset sulkea niin kuin 24/7. Ensimmäisenä sinne tämmöisessä tilanteessa ja sitten myös niin kuin pankkiin normaalisti ja sitten niin kuin viranomaisiin, poliisiin yhteyttä. Joo, vielä yhden ehtii ottaa, tämä on hyvä nosto. Eli on tullut kommentti siitä, että kun tähän webinaariin on osallistuttu, niin piti painaa linkkiä ja sen linkin lähetti pankki. Mutta tässä on erona se, että linkki ei tullut sähköpostiin eikä tekstiviestillä, vaan se on tullut verkkoviestinä pankin omassa järjestelmässä. Joo. Joo, nyt alkaa kysymyksiä tuli tosi paljon ja valitettavasti aivan kaikkiin emme ehtineet vastata, mutta kysymykset on ollut meille tosi tärkeitä ja voi olla, että me intoudumme näiden kysymysten valossa ja tätä teidän ilmoittautuneen määrän suhteessa, niin intoudumme ehkä tekemään jonkunnäköisen verkkoartikkelin näistä aiheista. Me emme tule julkaisemaan teidän kysyjien nimiä, mutta nämä kysymykset on hyvää materiaalia meille tämmöiseen mahdolliseen artikkeliin, niin ilolla käytämme niitä. Ehkä tässä vaiheessa on sopiva aika alkaa jo ruveta kiittelemään meidän yleisöä. Ja ennen kuin yhteydet menee poikki, niin tosi paljon kiitoksia, että laitoitte meille näitä kysymyksiä etukäteen ja sitten näin webinaarin tilaisuuden aikanakin. Ehkä muistutuksena, että teille tulee siellä webinaarissa tämmöinen palautekysely, niin me olisimme kiitollisia, jos antaisitte palautetta meille, niin me voimme sitten tätä toimintaa kehittää jatkossa, olemme entistä tehokkaampia ja parempia. Mutta kiitoksia. Kiitoksia.
meidän puolesta ja hyvää iltaa tai päivää, missä sitten seuraattekin tätä webinaaria ja toivottavasti myös tulevaisuudessa tapaamme näissä merkeissä ja olkaa turvallisia siellä internetin ihmeellisessä maailmassa. Hei hei. Moi moi.